No niin, oikein hyvää iltapäivää tai iltaa tässä ja hyvin tulee lunta. Täällä on näin paljon lunta täällä maassa, kun näette. Niin lunta on mukavasti ja sataa koko ajan lisää lunta. Meitsi lähtee pysäkille fiilistelen tätä lumen määrää. Kohta se lumi lähtee pois. Tossa huomenna viimeistään lähtee lumet pois ja tällaista. Täällä se lunta vaan tulee ja virustiina. Meitsi menee tuohon pysäkille menään. Kohta se bussi tulee ja tuommoista. Niin, mutta kun hyvää lumista päivän jatkoa kaikille näihin kuvia tunnelmiin täältä. Tähän nyt tulee lunta. No niin, täällä sitä kotiin mennään kauheassa lumisateessa. Lunta sataa mukavasti, on tullut lunta, koko päivän on satanut lunta mukavasti tässä ja käydään. Joo, mitäs muuta, päivä on ollut ihan jonkunlainen, vähän väsyttänyt pikkusen, meinannut nukahtaa ja pelannut sitä spedenspediä, sitä nopeustestiä tai sitä on pelaillut tässä ja tällä se täällä mennään tästä sitten eteenpäin. Kotiopäin mennään taas tätä toista kautta. Mukavasti täällä on lunta. Mut se sitten haihtuu viikonloppuun mennessä 8 astetta. Tulee lämmintä ja lumen saa kyytiä. Sitä muutkin jo ihmetteli, että nyt tulee hyvin lunta, eikä masenna. Mut sit taas kun tulee päin kasvoja taas se, että kun sataa, tulee taas lämmintä ja vettä. Huomenna pitäisi tulla vettä. Niin hyvää säätä vaan. Morjesta. Näin. Niin, mun oli asiaakin vielä tossa, että siitä nettiyhteydestä mun oli pientä asiaa nettiyhteyden hommasta. Eli nettiyhteyshommasta mun on asiaa. Eli jos sulla on kännykässä nettiyhteys, niin sen saa kyllä jaettua tabletille, tietokoneelle ja mihin tahansa. Sen saa sen nettiyhteyden. Mutta sitä ei kannata, mun mielestä kun mä kävin Sonneran liikkeessä, niin mulle sanottiin, kun mä kysyin tablettia, että eks kännykän netin saa tablettiin, niin ne sanoikin, että ei siinä ole mitään järkeä tappaa kännykän akkua nopeesti, kun se kärsii, kun saatat nettiyhteyden kännykällä tablettille tai tietokoneelle, niin se akku kärsii siitä, että se kuoleentuu se akku nopeesti. Jos sulla on hyvä kännykkä, niin ei sun kannata tappaa kännykän akkua sillä, että sä niin kun käytät sitä, niin kun käytät kännykällä nettiä, niin sehän tapetaan se akku sillä, kännykän oma akku kuoleentuu nopeesti. Niin kyllä mä ajattelin pitää kännykkää pitkään itsellä voimissani, että mä tapas sitä kännykän akkua saman tien ihan paskaksi. Niin siinä voi käydä, niin ne sanokin tuolla liikkeessä, mulle sanoi Soneran liikkeessä, että se kannattaa ottaa erikseen, jos otat jonkun laitteen, niin sille oma nettiyhteys. Eikä ottaa suoraan nettiä kännykästä, jos sulla on kännykässä netti, joku nettipaketti. Näin. Että ne, jotka haluaa tappaa nopeasti oman kännykän akun sillä, että se on koko ajan laturissa ja sit sä käytät nettiä, niin sehän kärsii se, että se akku siinä, kun se kuluttaa sitä nettiä, jos sä otat sen yhteys. Saa hyvin, mutta sitten taas se akku kuoleentuu nopeasti. Ja sitten sulla on kohta paskakännykän akku, joka ei lataa enää tarpeeksi, kun sit on kuormitettu nettiyhteydellä. Niin, näin. Niin siinä saattaa mennä, sanotaan, että kyllä se vuodessa tai 2 vuodessakin se akku on mennyt ihan paskaksi. Veikkaan näin, että kun jos käyttää paljon nettiyhteyttä kännykän kautta, niin mä uskon, että se akku on 1-2 vuodessa ihan paskana. Se ei lataa sitä enää, ei pidä virtaa, akku on paskana. Se akku kärsi, niin ainakin suosittelee, että ei kannata käyttää kännykällä tablettiin tai tietokoneeseen tai mihinkään lisälaitteisiin sitä nettiyhteyttä. Että kannattaa ottaa erikseen, ettei se akku tapeta sitä akkua nopeasti paskaksi. Näin. Sen takia mä en oo ottanut sitä yhteyttä kännykän nettiyhteyttä tietokoneeseen, ettei mun kärsi akku sitten paskaksi. Näin. Siinä voi käydä, että se akku menee sitten niin kuoleentuu niin pahasti, kun sitä kuormitetaan liikaa, niin se kärsii ja se ei jaksa sitten sitä kaikkea kuormitusta. Niin siinä käy. Niin sen takia en oo sitten koittanut sitä hommaa, kun mä kävin kysyyn, onnistuuko se. Kyllä se onnistuu, mutta siinä menee vaan
akku paskaksi. Niistä pitää olla uusi akku. Näin. Siinä sellaista se on. Näin siinä käy. Lunta on tullut mukavasti. Ei siitä kännykän ja akkuhommista mitään sen ihmeempää. Hyvin on tullut lunta täällä. Huomenna kohta lunta ei ole enää. Nyt pitää fiilistellä, kun lunta on. Kohta sitä ei enää ole. Mä menen syömään kohta tänne kotiin leipää. Otin leipää mukaan, tuosta vaadeta leipää saa laittaa tuohon paahtimeen ja syömään sellaista kohta. Mutta tällä kertaa näin alkaa tää ilta tässä oleen. Kohta pulkassa ja lunta on tullut mukavasti. Lapset pääsee leikkiin, kohta pääsee hiihtämään, mutta kohta ei pääse, kun ei ole enää lunta enää viikonlopun jälkeen. Jos 18 lämmintä tulee, niin ei varmasti ole lunta enää täällä. Että näin, nyt nauttikaa lumesta, kun sitä on, mutta sitten kun sitä ei ole enää viikonlopun jälkeen, niin sitten taas ollaan lähtöpisteessä. Plus minus nolla. Nollassa ollaan lähtöpisteessä. Ei muuta kuin nyt nauttimaan lumesta. Ei sen kummempaa. Mulla on ihan sama, onko lunta vai ei tässä vaiheessa enää. Kun ei lumi pysy millään maassa, niin mä en jaksa sitä enää jauhaa, kun mä oon jauhannut sitä ihan tarpeeksi. Niin mulla on se on ihan sama, onko lunta vai ei. Talvi tulee sitten, kun se tulee. Ja sitten riemuitaan sitten vasta myöhemmin, mutta nyt on näin. Tämmönen on hommat ja sille luonnon mahdille ei voi mitään. Mitään, että me ollaan tämä itse aiheutettu tämä homma, että talvi tulee aina myöhässä. Se on tullut jo monena vuotena musta joulu. Kannattaa peiliin katsoa, mitä on tehty tämän ilmaston tai niin kuin kasvihuoneilmiöksi vai mitä ollaan päästöjä päästelty, niin on tullut kyllä meidän itse tehty. Ei kukaan muu ole tätä tehnyt kuin me, maan päällä asujat. Näihin kuvia tunnelmiin täältä. Tähän nyt syömään leipää ja suihkuun.